kaikenlaisia liittyen hitsaamiseen ja ylipäätään kaikkeen metallityöhön. No siis, että me saadaan itse tehdä sitä ja me opitaan itse käsillä tekemään se kaikki, mitä työelämässä tarvii. Niin, sehän siinä just on mielenkiintoista, että se ei vaan ole pelkkää luokassa istumista. Asilla saa itse tehdä niin, käsillä. Että itse pystyy tekemään. Kunnossapitoasennuksessa, niin siihen sisältyy kaikennäköisiä kierteen tekemisiä, käsin viilauksia, kaikkea tämmöistä, mitä nyt pystyy periaatteessa ajattelemaankin sanasta kunnossapitoasennus. Sitten on levyseppähitsaaja ja siellä hitsataan erilaisilla tyylilajeilla. Lopetellaan sorvaamaan erilaisilla sorveilla, manuaalisorvilla, CNC-sorvilla, käytetään niin, erilaisia myrsimiä. Niin. No siis jos Lappia pitää alkaa suositelleen, niin ehdottomasti. Niin. Tiedän oikeastaan aika paljon, että mitä sieltä odottaa. Niin, että sitä oikeastaan jo odottiin, että sinne pääsee ja näin. Että aivan mukavaa. Niin, se vaikutti kiinnostavalta niin alalta ja siinä on ollut vähän niinku tyttöjä ja sitten haluttiin tietää, että miksi. Että onko tämä niin miehinen paikka.